No niin, ole hyvä. Ja nyt. Mittari näyttää, se näyttää 23 astetta. Onko se hyvä? Se on hyvä. Eli silloin se on hyvä, kun lämpötila on 20-25 asteen välillä. Eli silloin voidaan lisätä viinihiiva. Eli se on nyt ihan passeli. Mikäli lämpötila olisi ollut korkeampi, olisi pitänyt lisätä tietysti kylmää vettä. Nyt otetaan pari desilitraa tätä viinimehua sieltä. Joo. Eli sieltä voi autat taas mua vähän, niin se onkin muuten tiukasta tehtyä. Joo. Onkohan vähän liikaa? Mä otan pikkusen pois. No ja sitten, joo. Sitten lisätään viinihiiva siihen. Joo, se on tämä pussi. Joo. Noin, ja sitten se muki peitetään taas vanhaan malliin. Ja se saa turvota noin 15 minuuttia. Eli me peitetään se nätistä. Joo. Noin. Nyt hiivaseos voidaan kaataa astiaan ja sitten astiaa ei sekoiteta. Eli kansi päälle ja käyminen alkaa muutaman tunnin kuluttua. Laitetaan sitä kansi. No mitäs tälle viinille nyt tehdään sitten? No viinimehua sekoitetaan kerran pari päivässä ja pinnalle nousseet marjat tai hedelmät painetaan takaisin viinimehuun. Samalla mitataan myös viinimehun ominaispaino. No kuinka kauan tätä sekoittamista ja mittaamista sitten tehdään? Annetaan viinin käydä 4-6 vuorokautta. Kun ominaispaino on noin 1005, niin 1005 voidaan lisätä toinen annos sokeriliuosta. Tehdäänkö se siis samalla tavalla kuin ensimmäisellä kerralla tehtiin? Kyllä, paitsi että liuoksen on annettava jäähtyä 20-25 asteeseen, jotta liian korkea lämpötila tappaisi hiivasoluja. Ja sitten taas sekoitetaan kerran pari päivässä niin. Aivan, mutta nyt vain 2 vuorokauden ajan, eikä ominaispainoa tarvitse mitata, ellei välttämättä halua. Lisäsimme toisen sokeriannoksen 3 kiloa 2 vuorokautta sitten. Nyt nostetaan siivilläpussi pois ja puristetaan mehu talteen mahdollisimman tarkkaan. Eli siinä se voi olla, että sä tarvit mun apua. Mä luulen, että mä tarvitsen sun apua. Anna vähän aikaa olla, siinä niin saadaan mehut talteen ja voidaan rutistella vähän. Ja mä joo, vaikka sillä siinä. Haluan vähän mäiskiä joo täältä, näin mä aina kyytiin vähän. No, nyt se niin, saadaan mehut tarkkaan. Vieläks jaksat pitää sen? Jaksan. No hyvä, mehut talteen. No niin, ja nyt kun mä siirrän sen sinne. Joo, siirrän vaan reilusti. No niin, hyvä. Sehän kävi itse asiassa varsin siististi. Noin, nyt meillä on mehut komeasti tallessa ja sitten meidän pitäisi lisätä vettä sinne 20-25 asteista niin, että me saadaan 25 litraa tavaraa. Siellä meillä on ilmeisesti vettä, joten me lisäämme tosta. Sen jälkeen vielä sekoitetaan huolellisesti. Eli täältä? Eli sieltä. Annat meidän reilusti sinne vaan ja mä pyyhin silmistä suurimmat pois. Loput. Joo. Selvä. Meillä on tässä ihan komeasti nyt tätä tavaraa. Ja sitten kun on vähän aikaa sotkenut, niin astia suljetaan tiiviisti. Otetaan sen. Hyvä. No ja taas niin, että rutina kuuluu sekä mun sormista sieltä astiasta. No ja tässä on vesilukko paikallaan. Pannaan hattu päälle. Muutenhan jos tämä olisi ollut valmiina, niin se olisi saattanut hypätä silmiin. Ei, pulpahtaa sieltä. Ja nytkö siis odotetaan, mutta kuinka kauan tällä kertaa? No, sulla taas kiire. No on. No, viini täytyy nyt antaa käydä loppuun. Ja lämpötilasta riippuen käyminen kestää 2-3 viikkoa. No, hyvää, kannattaa odottaa. Kun viini on käynyt loppuun, ominaispainomittarin asteikko näyttää 990 ja 1000 väliä, eli tätä väliä. Ja joissakin mittareissa tämä 1000 kohta on sama kuin 0 kohta. Äläkä liikaa juo ja älä palaa, alati maljan luo, vaan vaihda alaa. Ja aikaa, ettet joudu häpeään, vain vähän juo ja soveliaan salaa. Kun viinin käyminen on loppunut, aloitamme viinin kirkastamisen. Rikkiyhdiste ja kaliumsorbaatti. Sekoitetaan lasilliseen lämmintä vettä. Lämmin vesi on tässä. Ja siellä on kaaliumsorbaatti. Joo, joka menee sinne. Joo, no se pussikin kyllä kävi näistä päivineen. Vaikka tää on tarkkaa, niin tää nyt ei tässä vaiheessa koko ajan haittaa. Noin. No niin.
Ja tää lisätään sitten tuonne seokseen. Ja varmasti sekoitetaan, eiks niin? Joo, kyllä. Ja sekoitetaan sitten vielä tätä. Noin. Ja sitten annetaan viinilla aloillaan niinkö 3 päivää, kun se oli? Noin 3 päivää ja vesilukko pidetään päällä, eli sekoitus on suoritettu. Ja nyt sitten vielä selvitämme viinin. Sitä varten lappoamme sen puhtaaseen astiaan. Eli kansi pois. Kansi pois. Hyvä. Ja sä tuut tänne, eikö niin? Mä tuun sinne. Ja sitten täällä on tää meidän lappo. Sä voit hoidella sitä osastoa, mutta sä voit vielä kyllä imastakin, jos ei, sä oot hyvä siinä, hoida sä sen. Okei, ja tässä on tää lukko, eli mä päästän sitten siinä kohtaa, kun sieltä lähtee viinit ja liemet liikkeelle, niin mä päästän tän lukon irti. Katsotaan, miten meidän käy. Minusta no ei kyllä se kovin verkkasta on. No niin, kokeile suuresta. No nyt. Vähän se yskii. Nyt on hyvä. Eikö se ole aika hyvä? On. Eikä se hullummalta maistu? Hyvä makusta. Okei. Okay. Tässä sitä sitten lapotaan. Sitten odotellaan. Olet täällä niin paljon tätä viiniä, että tarvitaan pian apuvoimia. Jaksoit. Jaksoin ihan vaan sen takia, kun sä kannustit niin hienosti mua. Ja nyt me ollaan sitten sellaisen paikan edessä, että me lisätään liivate ja piihappo liuossin. Voit hoitaa tätä. Tarvitsetko saks? Noin. Hyvä. Ja tänne. Kyllä. Näin. Liivate ja piihappo meni sinne ja sitten me sekoitetaan tää. Se musta oikeastaan toimii sekoittajana, ylimpänä sekoittajana. Ylimpänä myrkyn keittäjänä. Myrkkyähän tää tietysti ei. No, nyt se voi vielä ollakin sitä, mutta ei kauan. Sitten me annetaan sen seistä 10 päivää tiiviisti vesilukon alla. Eli me pannaan tää tänne tiukasti. Niin, että naksuu taas. Hyvä. Tiivisti vesilukon alla. Ja nyt on muistettava, että tämän 10 päivän aikana astia ei saa liikuttaa. No niin, nyt sitten jälkimakeutetaan viini. Kyllä. Tämän selvittämisen jälkeen viini on lapottu vielä kerran puhtaaseen astiaan. 0,5 litraa viiniä, eli tänne. Sinne on sulatettu 200 grammaa sokeria. Ja nyt tätä seosta lisätään viiniin vähän kerrallaan ja koko ajan sekoittain. Ja noin. Sitten vielä, mun on hyvä saada tilanne, mä voin siis vähän maistellakin. Eli sekoitetaan ja samalla vähän maistellaan. Joo, se taitaa olla sun mielestä paras vaihe tässä viinin valmistuksessa, vai? Miten sä niin sillä ajattelit? Joo, ei kyllä, tää ihan työstä käy. Mitäs mieltä sä oot tästä? No annas mäkin maistaa. Mitäs nyt? Onks tarpeeksi makeasta? No tykkään makeasta viinistä, mutta oikeastaan vielä saisi vähän lisätä. No sä voit vähän lisätä sinne. Kyllä se nyt olla sopivaa. Hyvältä se maistaa. Joo, ja mehän käytimme tähän viiniin rusinoita, luumuja, viikunoita. Mutta tietysti voi käyttää monia erilaisia hedelmiä. Täytyy kuitenkin muistaa, että esimerkiksi banaaneista tehtyä viiniä on erittäin vaikea selvittää. Tähän tarkoitukseen voi käyttää mekaanista suodatinta, eli tämän näköistä härveliä. Siis esimerkiksi banaaniviinivalmistuksessa. Banaaniviini vaatii myös paljon sitruunahappoa. No mitä minun tällä kerralla olisi pitänyt oppia, tai opinko mitään? No tänään sinun olisi pitänyt oppia, tai oikeastaan sinä olet oppinut, miten valmistaa portviiniä kuivatuista raaka-aineista. Opit myös kuinka kätevä ja siistiä, nimenomaan siistiä, on siiviläpussin käyttäminen. Entä muistat sä, minkä takia sokeria on tässä tapauksessa lisättävä 2 eri otteeseen? Koska hiiva ei siedä liian paljon sokeria kerralla. Kyllä, ja voi jopa käydä niin, että koko käymisprosessi ei lähde lainkaan käyntiin. Mutta muistatko vielä, mikä on se viininteon kultainen sääntö? Puhtaus. Puhtaus on kaikkein tärkeintä. Kaikki välineet on aina pestävä ja desinfioitava. Ja kuoltuani
Eihän iät kestä elämä, ruumiini te saatte pestä. Vain viinillä, ja tomulleni sitten te tehkää arkku viiniköynnöksestä.